Ei tässä sentään kovin huonosti käynytkään. Mutta entä jos olisi ollut vastaantulija? Ajaminen liukkaalla talvikelillä varomattomasti, vieläpä kesärenkailla, merkitsee riskin ottamista, oman ja toisten turvallisuuden vaarantamista. Suomen talven ankaruus asettaa autot niin kuin automiehetkin koetukselle. Autoilija tekee viisaasti, jos hän antaa huoltaa autonsa talvea varten ajoissa, eikä vasta sitten, kun joutuu vaikeuksiin. Nykyaikainen auto on kyllä varmakäyntinen, mutta vain sillä edellytyksellä, että se on oikein huollettu. Kylmäkäynnistyksen helpottamiseksi moottoriin ja vaihteistoon vaihdetaan talviöljy ja huoletaan moottorin säädöt. Lämmityslaitteen tarkistus on ajomukavuuden kannalta välttämätön, mutta sekään ei lämmitä, ellei moottori pakkassäällä käynnisty sähkölaitteiden huonon kunnon vuoksi. Aamuisen hermoilun välttämiseksi on siis tärkeää huoltaa kaikki sähkölaitteet, johdinliitoksia ja sytytystä myöten myös talvella riittävän usein. On parasta asentaa talvirenkaat jo ennen liukkaiden kelien tuloa, jotta vältyttäisiin ikäviltä yllätyksiltä. Nykyisin on talvirenkaiden nastoitus itsestään selvä toimenpide. Niinpä suomalainen talvirengas on kehitetty nimenomaan nastoitusta varten. Auton perään liimattu varoitusmerkki osoittaa tämän auton hyvän jarrutustehon. Nastarenkaiden antama jarrutustehon lisäys on välttämätön yllätyksien sattuessa. Mutta nastarenkaat pitää asentaa kaikkiin neljään pyörään. Pelkkä vetopyörien nastoittaminen voi olla vaarallista epätasaisen jarrutuksen vuoksi. Talia on suorittanut jarrutuskokeita nastarenkailla. Erikoisesti liukkaalla iljanteella nastat osoittavat tehonsa. Ja tällainen keli saattaa tulla maantiellä eteen juuri silloin, kun sitä vähiten osataan odottaa. Syksyllä yöpakkasten jälkeen. Vertailu nastarenkailla ja kesärenkailla varustetun auton välillä on havainnollinen esimerkki kunnollisten renkaiden merkityksestä talviajossa. Nastoja ei pidä käyttää nopeuden, vaan ajovarmuuden lisäämiseksi. Nastat parantavat auton ohjattavuutta, mutta on muistettava, että parhaillakin renkailla jarrutusmatka on talvella aina pitempi kuin kesällä. On siis ajettava ennakolta varoen ja kohtuullisella nopeudella. Eihän koskaan voi tietää, mikä yllätys lähimmän mutkan takana odottaa. Jos auto alkaa liukua kaarteessa, on vältettävä voimakasta jarrutusta, koska pyörät tukkiintuvat helposti ja ohjattavuus menetetään. Vastaohjauskaan ei tässä tilanteessa auta pyörien lukkiintumisen vuoksi. Älkää siis jarruttako kaarteessa, vaan painakaa nopeasti kytkin alas ja oikaiskaa luisto kevyellä vastaohjauksella. Kytkintä voidaan käyttää myös jouduttaessa väistämään äkillisesti eteen tulevia esteitä. Kytkin siis nopeasti alas ja auto on jälleen ohjattavissa. Huolimatta siitä, että olette puhdistanut ikkunat huolellisesti, saattaa näkyvyys olla huono esimerkiksi lumisateen vuoksi. Sytyttäkää lähivalot. Ei sen vuoksi, että itse näkisitte paremmin, vaan siksi, että muut näkisivät teidät. Varokaa menemästä liian lähelle edellä ajavaa. Ohittamaan voitte lähteä vasta sitten, kun näkyvyys eteen on hyvä. Keväisellä kurakelillä on vältettävä ohitusta paikoissa, joihin on kerääntynyt vesilätäköitä. Roiskuva vesi sokaisee näkyvyyden hetkeksi, mikä saattaa olla kohtalokasta.
Autoilijan jalkatyön täytyy talvella olla herkempää kuin kesäkelillä, koska kitka on pienempi. Liian voimakas kaasutus aiheuttaa helposti vetopyörien irtoamisen ja luiston. Talvella saattaa olla vaikeata päästä liikkeelle. Usein jää auto näet paikalleen ja vain pyörät pyörivät. Silloin on vähennettävä kaasua tai yritettävä lähteä liikkeelle suuremmalla vaihteella tai vaihdettava ajoissa kunnolliset talvirenkaat. Ralliajo ei ole, eikä se voikaan olla joka miehen puuhaa. Se vaatii huippuun kehitetyn ajotekniikan ja ensiluokkaiset varusteet. Sitä paitsi ralli ajetaan muulta liikenteeltä suljetuilla teillä. Kaikenlainen kilpailu ja vastuuton ajelu yleisillä teillä on ehdottomasti kielletty ja johtaa vain onnettomuuksiin, koska ajotaito talviolosuhteissa helposti yliarvioidaan. Sen sijaan kokonaan toinen asia on, että ralleissa saavutetuilla kokemuksilla on tietty merkitys autojen ja niiden varusteiden teknilliselle kehitykselle, mikä seikka koituu myös tavallisen autoilijan eduksi yhä parempina varusteina. Ajettaessa talvitiellä, kun näkyvyys on korkeiden lumivallien huonontama ja kitka pyörien ja tien välillä pieni, on varovaisuus ensimmäinen vaatimus. On oltava valmiina pienentämään ajoissa nopeutta kaasua vähentämällä. Auton käsittelyn on yleensäkin oltava rauhallista ja pehmeätä. Edellä ajavaan autoon on pidettävä pitkä välimatka. Sen on oltava monta kertaa pitempi kuin kesällä, jotta olisi tarvittaessa mahdollisuus pysähtyä ajoissa. Talviteillä nähdään monenlaisia ajotapoja, hyviä ja huonoja. Mutta on aina muistettava, että liukasta keliä ei voida koskaan syyttää. On kuljettajan vika, jos jotakin tapahtuu.